No niin, tervetuloa tänne Tonttukouluun. Kiitos, että kaikki te pääsette tulemaan. Ja täällä Tonttukoulussa opitaan olemaan tonttuja. Teille suoritetaan erilaisia työtehtäviä. Ja niin, unohdin esitellä itseni. Minä olen joulupukki ja onkos paikalla Reino? Joo. Minttu? Joo. Pekka? Joo. Matti R? Joo. Ja Matti B? Joo. No niin, hyvä. Kaikki taitaakin olla paikalla. Ja sitten seuraavaksi kerromme teille päivän ohjelman, eli aina joka päivä ensin syömme aamupalan tasan kello 8-9:00 ja sitten sen aamupalan jälkeen me kokoonnumme juuri tähän samoiseen paikkaan pitämään yhteisen aamunavauksen, jossa minä sitten kerron hieman, mitä tänään tapahtuu. Ja sitten sen jälkeen alkaa päivän työt ja sitten meillä on aina muutamia taukoja. Ja sitten jouluaattona, kun se H-hetki tulee, niin sitten minä ja yksi minun valitsemistani tontuista pääsee mukaan jakamaan lahjaa. Ja täällä saa syödä piparia niin paljon kuin haluaa. Täällä on ajettava piparvarasta. Ja säännöistä vielä sen verran, että ketään ei saa kiusata. Ja minua pitää totella. No niin, ja päivän tehtävänä onkin sitten lahjojen paketointi. Ei, mitä nyt tapahtuu? Äkkiä kaikki pois alta, toi kontti tippuu ja mun moottorikelkka menee rikki. Ei! Apua! Ei, ja nyt tuolla tulee vielä junakin liikenne, kun juna-onnettomuus. Ei! Joo, sitten kaikki varmaankin rupeavat siivoamaan. Tämän päivän tehtävä on peruttu. Se siirretään huomiselle. Toivottavasti emme myöhästy aikataulusta hirveästi tämän katastrofaalisen tapaturman takia. No niin, vihdoin kaikki on siivottu. Ja ei kun iltapalalle ja nukkumaan. Kello on jo paljon.